Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansan edustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Are you listening? Damn. Tultuani valituksi Suomen tasavallan 13. presidentiksi ja annettuani edessänne juhlallisen vakuutuksen, ryhdyn hoitamaan tätä tehtävää nöyränä ja kiitollisena. Nöyränä sen edessä, että olen saanut valtakirjan ja vastuun tähän vaativaan tehtävään suoraan Suomen kansalta. Kiitollisena siitä, että saan palvella rakasta isänmaatamme näinä vaikeina aikoina. Vaalien suurin voittaja oli suomalainen demokratia. Me näytimme maailmalle, että demokratiaa voidaan toteuttaa rakentavassa ja toista kunnioittavassa hengessä. Olkaamme siitä ylpeitä. Kiitos kuuluu kanssaehdokkailleni, teille arvon kansanedustajat ja koko Suomen kansalle, meille kaikille. Kiitän teitä, presidentti Niinistö, arvokkaasta työstänne Suomen kansan parhaaksi. Haluan myös osoittaa kiitokseni teille, tohtori Jenni Haukio, pyyteettömästä palvelustanne maamme eteen. I sitt installationstal 2006 betonade president Tarja Halonen att världen genomgår en ständig förändring. Ni, president Niinistö, levde mitt i denna förändring i 12 år. Finlands och finländarnas säkerhet var alltid det viktigaste för er. Johditte maatamme myrskyisenä aikana. Teitte väsymättä töitä meidän kaikkien hyväksi. Samalla osoititte, että kansakuntana me pärjäämme, kun pysymme yhtenäisinä. Ja mehän pysymme. Edessämme on nyt uusi aikakausi. Sotilaallisen liittoutumisen ja NATO-jäsenyyden myötä olemme ottaneet lopullisen askeleen siihen läntiseen arvoyhteisöön, jonne tasavaltamme on henkisesti kuulunut koko itsenäisyytensä ajan. Kylmän sodan jälkeinen aikakausi on ohi. Sen lopetti Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan. Ne asiat, joiden piti tuoda meidät yhteen, vapaa liikkuminen, kauppa, teknologia, energia, informaatio ja valuutta, repivät meitä nyt irralleen. Yhteistyön välineet on aseellistettu. Samalla yhteistyö Euroopassa on tiivistynyt entisestään, ja hyvä niin. Me elämme sukupolvemme 1918-1945 ja 1989 hetkeä. Ajanjaksoa, jolloin ymmärrämme, että maailma on murroksessa, mutta emme vielä tarkkaan tiedä, mihin se johtaa. Menossa on vallan uudelleenjako, josta käydään kamppailua niin globaalissa lännessä, idässä kuin etelässäkin. Ehdimme tottua ajatukseen historian lopusta, siis siitä, että suurin osa maailman kansallisvaltioista siirtyisi kohti liberaalia, että YK:n uudistaminen ja vahvistaminen on edelleen kansainvälisen järjestelmän ja rauhan perusta. Meidän ulkopolitiikkamme peruskivet on siis muurattu länsimaisiin arvoihin, kuten demokratiaan, oikeusvaltioon ja ihmisoikeuksiin. Me uskomme yhteistyöhön ja kansainväliseen sääntöpohjaiseen järjestykseen. Samalla turvallisuuspolitiikkamme tukeutuu realismiin. Siksi ylläpidämme vahvaa puolustusta nyt osana liittokuntaa. Realismia on myös ymmärtää, että maailman suuria haasteita ei voida ratkaista vain sellaisten maiden kanssa, jotka ovat kanssamme samaa mieltä. Vaikka maailma tuntuu tällä hetkellä sekasortoiselta, epätoivoon ei kannata vaipua. Pelko on huonoin mahdollinen ohjenuora ulkopolitiikkaan. Kyllä, tulemme näkemään strategista kilpailua. Kyllä, tulemme näkemään paikallisia
jopa alueellisia konflikteja. Mutta ei se yhteistyön tarve mihinkään katoa. Se tulee vain muuttamaan muotoaan. Kaikki ymmärtävät, että ilman globaalia yhteistyötä me emme voi hillitä ilmastonmuutosta, ratkaista konflikteja, kasvattaa taloutta, parantaa hyvinvointia tai hallinnoida maahanmuuttoa. Nämäkin on tehtävä yhdessä. Vi kommer att ställas inför sådant som vi inte är vana med. Osäkerhet som ibland också kan kännas skrämmande. Vi behöver ändå inte reagera på allt vi hör. I utrikes- och säkerhetspolitik är tålamod en dygd. Maltti on valttia. Men vi gör klokt i att vara beredda på att vi ibland tvingas reagera snabbt på förändringar i förhållandena. Precis som vi gjorde beträffande vårt NATO-medlemskap. Viime aikoina julkinen keskustelumme on ollut kovin sotaisaa. Puhumme paljon aseista, ammuksista ja armeijoista. Tämä johtuu tietenkin siitä, että elämme maailmassa, jossa soditaan niin Euroopassa, Lähi-idässä kuin Afrikassakin. Sotaisan retoriikan ei pidä kuitenkaan hämärtää sitä, että me suomalaiset olemme rauhaa rakastava kansa. Eikä sitä, että tasavallan presidentin päätehtävä on pitää kaikissa olosuhteissa huoli siitä, että Suomessa rauha säilyy. Sen lupaan tehdä, mutta tiukan paikan tullen olen myös valmis tekemään vaikeita päätöksiä, joilla taataan maamme turvallisuus. Meidän on edistettävä rauhaa myös maailmalla. Presidentti Martti Ahtisaari oli yksi maailmanhistorian merkittävimmistä rauhanvälittäjistä. Hänen perintöään meidän on vaalittava ja jatkettava. Aina kun meille annetaan mahdollisuus välittää rauhaa, me olemme siihen valmiita. Diplomatian ohella puolustusvoimiemme valmius ja toimintakyky on kriittinen osa kykyämme ylläpitää rauhaa. Yhteiskuntamme tärkeimmät kulmakivet ovat luottamus, oikeudenmukaisuus ja yhteisöllisyys. Jos joku ei pärjää, Alexander Stubbia uutena presidenttinä. Avoin yhteiskuntamme perustuu sananvapauteen, toimivaan kansalaisyhteiskuntaan ja uusi ulkopoliittinen ympäristö on se perintö, jonka niin niistä kiinni. Vaalikaamme siis niitä perinteitä, joilla Suomea on rakennettu koko meidän itsenäisyytemme. Että pitää ruveta neuvottelemaan Venäjän kanssa. Olemme sitkeä, sisukas ja sivistynyt kansa. Emme anna periksi, olemme valmiita taistelemaan arvojemme puolesta. Meidän on vältettävä kahtia jakautumista. On aina helpompi esittää mielipide kuin kuunnella, mitä toisella on sanottavaa. Keskittykäämme siis niihin asioihin, jotka meitä suomalaisia yhdistävät. Siihen, että panostakaamme turvallisuuden lisäksi henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin, siis kulttuuriin, sivistykseen ja liikuntaan. Ne yhdistävät meitä. Elämme keskellä nopeasti etenevää teknologian vallankumousta. Se muuttaa talouden ja tavan, jolla teemme töitä. Se muuttaa politiikan ja tavan, jolla me kommunikoimme. Ja se muuttaa tieteen ja jopa tavan, jolla me määrittelemme ihmisyyden. Alexander Stubb, jonka Suomen kansa on valinnut Suomen tasavallan presidentiksi, vakuutan, että minä presidentin toimessani vilpittömästi ja uskollisesti noudatan tasavallan valtiosääntöä ja lakeja sekä kaikin voimin edistän Suomen kansan menestystä ja välittämistä. Jag, Kajöran, Alexander Stubb, som av Finlands folk har valts till president för republiken. Hän kirjoitti seuraavasti. Sinä tiedät minun ajattelevan aina niin, että loppujen lopuksi on enemmän asioita, jotka yhdistävät kuin erottavat. Politiikassa harvoin väri ratkaisee. Enemmän siellä vaikuttaa kyky avata mielensä toiselle ja toisenlaisille ajatuksille. Tulla puoliväliin vastaan, haastaa, väitellä tiukastikin, mutta silti rakentaa siltoja ja hakea kompromissia. Jos on tahtoa,
aina löytyy tie eteenpäin. Mutta ennen kaikkea tärkeintä on kuitenkin nähdä ihminen ja antaa tilaisuus. Tässä taitaa olla viesti meille kaikille, aivan jokaiselle. Ja lopuksi. Finland. Tasavallan presidenttinä försäkrar johdon ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Redligt och troget. Pidän suuressa arvossa republikens hyvää yhteistyötä eduskunnan kanssa. Aion omalta osaltani pitää huolen siitä, että yhteistyömme on saumatonta. Ulkopolitiikka on jo Finlandkin joukkueverellä. Suomi on monella mittarilla mitattuna maailman paras maa. Vaihtunut. Pitäkäämme uusi tasavallan presidentti siitä, että se on sitä vastaisuudessakin. Tulen Suomen tasavallan 13. presidenttinä antamaan kaikkeni isänmaan eteen joka ikinen päivä. Tehtävä on ihmistä suurempi. Presidentti seisoo aina edeltäjensä hartioilla sydämessään Suomen kansalta saatu luottamus. Ryhdyn nyt kaikin voimin ja päättäväisenä edistämään kansamme menestystä. Lupaan tehdä töitä avoimen, turvallisen ja kansainvälisen Suomen puolesta. Lupaan joka käänteessä puolustaa demokratiaa, sananvapautta ja oikeusvaltiota. Lupaan kuunnella, keskustella ja välittää. Lupaan taistella sen puolesta, että Suomi on jatkossakin hyvä maa. Maailman paras maa meille suomalaisille. Kiitos, tack. Näin olemme kuulleet tasavallan presidentin uuden sellaisen ensimmäisen linjapuheen. Ja tuossa puheen aikana oli TV:ssä myös kuvaa presidentin linnasta. Pahoittelut tästä teknisestä häiriöstä. Arvoisa nyt puhemiehen puhe. RD Republikens president. Olette antanut hallitusmuodossamme säädetyn tasavallan presidentin juhlallisen vakuutuksen. Esitän teille eduskunnan puolesta kunnioittavan tervehdyksen ja kunnioituksen vakuutuksen. Eduskunnan ja omasta puolestani toivotan parhainta onnea ja menestystä vaativaan tehtävään. Suomalaisia presidenttejä on yhdistänyt historian taju, menneisyyden ymmärrys. Jos ymmärtää menneisyyttä, voi paremmin enteillä myös tulevaa. Suomalaisten juuret kasvavat kaukaisuudesta, entisten sukupolvien tavoitteista ja työstä. Historia opettaa suhteellisuuden tajua, muiden kunnioitusta ja ymmärrystä ihmisten luovuudesta, periksiantamattomuudesta sekä rohkeudesta. Meillä suomalaisilla on kaikkea tätä. Te olette ahkera lukija. En tiedä, pystyttekö edelleen tai tästä lähtien lukemaan kirjan viikossa, mikä joskus oli uuden vuoden lupauksenne. Olette muun muassa kertonut lukeneenne Niccolò Machiavelliä, tuota 1400-luvulla syntynyttä firenzeläistä valtiomiestä, ja oppineenne häneltä paljon vallankäytöstä ja siitä, miksi valtaa ei pidä keskittää yhdelle henkilölle. Tämä on hyvä esimerkki historian tajusta, joka liittää teidät osaksi tasavallan presidenttien pitkää traditiota. Machiavellin ruhtinas oli niin Juho Kusti Paasikiven kuin Urho Kekkosenkin yöpöydällä jatkuvasti avoimena. Miksi Machiavelli on ollut niin tärkeä Suomen presidenteille? Kooltaan pieni valtio on usein suurempien puristuksessa. Machiavelli on opettanut politiikan todellisuudesta siitä, että, sitaatti, elämä on niin etäällä ihanteista, että se, joka pyrkii todellisuuden ohittain pelkästään ihanteisiin, päätyy pikemmin perikatoon kuin päämääräänsä. Machiavellin mukaan kaikkien valtioiden tärkeimmät perustukset ovat hyvät lait ja hyvä armeija. Ja näinä aikoina tätä on vaikea kyseenalaistaa. Arvoisa tasavallan presidentti, olette johtava Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa.
Olette todennut, että jokaisen valtion ulkopolitiikka tähtää kansallisten etujen ajamiseen. Tämä on erittäin tärkeä periaate, ja sille on löytynyt laaja yhteisymmärrys viimeisten haastavien vuosien aikana sekä kansan parissa että eduskunnassa. Olen varma, että tasavallan presidentin ja eduskunnan välinen yhteistyö jatkuu yhtä hyvänä kuin edeltäjänne presidentti Niinistön aikana. Vaikka eduskunta on aiempaa aktiivisempi ulkopolitiikan toimija, työstämme suurin osa on suomalaisen yhteiskunnan kehittämistä lainsäädännön keinoin ja myös periaatteita ja prioriteetteja luoden. Periaatteiden asettaminen kuuluu perinteisesti vahvasti myös presidentin rooliin. Ni har någon gång sagt att ni aldrig har attraherats av att söka efter den minsta gemensamma nämnaren. Kompromisser behövs, men det är ingen idé att följa minsta motståndets lag. I det rådande utrikes- och säkerhetspolitiska läget är det sunt med en så ambitiös beslutsprincip. I inrikespolitiken måste man normalt följa principen om minsta gemensamma nämnare. Men den senaste tiden har vi lärt oss att i en oförutsägbar situation måste de gemensamma nämnarna vara större än vad vi vant oss vid. Den nationella integriteten och säkerheten kräver det. Eheys vaatii myös johtajuutta, eikä presidentin tule arkailla evästysten ja ideoiden antamista eduskunnalle tai valtioneuvostolle. Edeltäjänne presidentti Niinistö on käyttänyt tätä mahdollisuutta taitavasti. Esimerkiksi Suomen vaikea taloustilanne saattaa vaatia tällaista ajatusten vaihtoa siitä riippumatta, ketkä kulloinkin istuvat hallituksessa. Taloudesta olette sanonut, että politiikka ja talous elävät symbioosissa. Ilman poliittista vakautta ei ole talouskasvua, ilman talouskasvua ei ole poliittista vakautta. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president, kävitte loppumetreille asti reilun ja asiapitoisen vaalikampanjan, joka ymmärrettävästi keskittyi ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Totesitte, että vaikka vaalikamppailussa on puhuttu paljon sodasta, konflikteista, Natosta ja puolustuksesta, on presidentin päätehtävä ylläpitää rauhaa. Tämä on hyvä muistutus ja tosiasia. Vi lever i en tid av snabba förändringar som är svåra att förutse. Sauli Niinistö har som president åtnjutit historiens högsta folkstöd, och hans jour är inte lätt att fylla. Ni har sagt att ni kommer att fortsätta med hans traditioner och linjer samtidigt som ni inser att vi lever i en ny tid. Även om förändringen började redan under den avgående presidentens tid. Vi lever inte längre i eran efter kalla kriget, utan i en tid då Ryssland har fört tillbaka storkriget till Europa. Och Finland har blivit medlem i NATO. Merkittävän uranne aikana, jota en lähde ajan rajallisuuden vuoksi kertaamaan, olette kerryttänyt suuren määrän diplomaattista osaamista. Positiivinen luonteenne sekä laaja kielitaitonne ovat suureksi hyödyksi jatkossakin arvokkaassa työssänne. Arvoisa tasavallan presidentti, aikoinaan kirjoititte itsellenne niin sanottuja käskyjä matkalla Brysselistä kotiin. Nämä käskyt kuuluivat muun muassa näin: uskalla unelmoida, rakasta lapsia, ole kiltti, käytä tervettä järkeä, olla oma itsesi. Uskon, että tältä pohjalta on hyvä jatkaa. Eduskunta tukee teitä työssänne. Toivotan teille vielä kerran eduskunnan ja Suomen kansan puolesta menestystä tehtävässänne isänmaamme ja kansalaistemme parhaaksi. Kiitos. Näin puhemies Jussi Halla-aho, joka saattoi uuden tasavallan presidentin 6 vuoden taipaleelle.
presidentit poistuvat ja sen jälkeen eduskunnan istunto on päättynyt. Ja nyt Alexander Stubb kävelee ensimmäisenä. Historiallinen hetki on nähty jälleen kerran 6 vuoden välein eduskunnan salissa. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 5. päivä maaliskuuta 2024 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt. Nyt siis virallisesti vaihtunut. Hän myös on omaksunut tämän tavan ajatella Suomen roolia ja hän viittasi vaikkapa tähän rauhanvälitykseen siinä omassa puheessaan. Kiitos, jatketaan ihan hetken kuluttua. Näin presidentit poistuvat eduskunnasta. Varapuhemiehet Paula Risikko ja Tarja Filatov heitä johtavat portaikkoa alas. He tulevat tuohon eduskunnan pääaulaan marmoriportaikosta ja sen jälkeen astuvat eduskunnan ulkoportaat alas. Ja tällä kertaa tasavallan presidentti Alexander Stubb tarkastaa kunniakomppanian. Otetaan Kimmalo lyhyesti kiinni tuohon Stubbin puheeseen tässäkin ja sitten ollaan tarkkana kunniakomppanian tarkastuksen osalta. Stubb toi esiin tämän arvopohjaisen realisminsa, mutta mitä se oikein on sitten ulkopolitiikassa? No varmasti se jää osittain nähtäväksi tänään kaudellaan, mutta näkisin siinä tämmöisen historiallisen ajatuksen ja jatkumon siitä, että pyritään edistämään niitä Suomelle tärkeitä asioita pikemminkin sitten vaikuttamalla ja sitoutumalla tiettyihin arvoihin. Ja sitten toisaalta tämä länsisuhde, mikä tässä nousi esille, eli se, että me olemme sitoutuneet hyvin vahvasti ja pitkällä kaarella tähän läntiseen arvoyhteisöön ja tämän yhteisön niin kuin edeksi toimiminen on se, joka hänenkin kauttaan ainakin tämän puheen perusteella tulisi ohjaamaan. Historiallisia kuvia. Uusi tasavallan presidentti astelee eduskunnan portaita alas. Rinnallaan presidentti, joka johti viimeiset 12 vuotta Suomea. Kunniakomppanian tarkastus. Presidentti, kaarti jääkärrytmetin kunniakomppania ja kaarti soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten. Hyvää päivää, kunniakomppania! Hyvää päivää, herra tasavallan presidentti! Näin presidentit poistuvat ja vilkutus yleisölle.
Ensimmäinen adjutantti nyt tasavallan presidentti Alexander Stubbin palveluksessa avaa oven uudelle tasavallan presidentille ja matka presidentin linnaa kohti alkaa. Ja sanottakoon yksi huomio vielä tuosta kunniakomppanian tarkastuksesta, kun Niinistön tarkastuksen kohdalla totesin, että presidentti tervehtii Kaartin jääkärrykmentin lippua, niin Kimmo Elo hyvin tuosta vierestä sanoi, että tässä myös lippu tervehti presidenttiä, eli sotilaiden uskollisuus presidentille tuli tässä symbolisesti esiin. Kyllä, juuri näin, että tämähän luovutetaan ja sinetöidään tämä ylipäällikkyyden vaihtuminen myöskin. Kyllä. Näin. Juhlallisuudet eduskunnassa ovat ohi ja nyt siirrytään kohti linnaa. Kimmo Elo, otetaan hieman kiinni noista puheista. Samalla näemme ihmisiä, jotka ovat olleet tätä juhlavaa tilaisuutta todistamassa tuolla Helsingin keskustassa. Stubb sanoi, että hän tasavallan presidenttinä johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa ilman taukoa, jota presidentti Sauli Niinistö on siinä pitänyt. Mitä tämä tarkoittaa? No kyllä mä näkisin, että tässä nimenomaan jollakin tavoin halutaan nyt korostaa sitä, että Suomi on kuitenkin ensisijaisesti parlamentaarinen demokratia ja tässä suhteessa nimenomaan tämä presidentin yhteistoiminta valtioneuvoston kanssa korostuu meillä. Ja hän ei halunnut tässä ihmisessä miettiä minkälaista epäselvyyttä siitä, että hän tulee toimimaan parlamentarismin vahvistamiseksi Suomessa. Hän toi tämän esille muutenkin puheessaan sitoutumisen demokratian oikeusvaltion parlamentarismiin. Kyllä. Ja nyt kunniakomppania poistuu eduskunnan edustalta ja tässä kohtaa, kun odotamme linnan juhlallisuuksia alkavaksi, niin kuunnellaan analysointia Sanna Savikon sohvilta. Niin, jatketaan Stubbin puheesta vielä. Johanna Vuoreman, Risto Uimonen ja Matti Pesu. Maailman ajasta johtuen totta kai myös oli paljon puhetta vallan uudelleenjaosta, uudesta maailmanjärjestyksestä. Nämä olivat muun muassa sellaisia asioita, mitkä nousivat Stubbilla puheessa esille. Hän myös muistutti tästä arvopohjaisesta realismista. Mitä tästä puheesta voi vetää yhteen, millainen meidän uusi tasavallan presidentti on ulkopolitiikan johtajana yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa? Joo, tässähän ei tullut tässä näissä puheissa mitään yllätyksiä esiin, että tämä arvopohjainen realismi, jonka mainitsit, niin se on sieltä suoraan sieltä Stubbin kampanjapuheesta. Ja hän sitoutui niin kuin yhteistyöhön eduskunnan kanssa samalla tavalla kuin Niinistö on sitä harjoittanut, eikä tuonut uusia avauksia. Sen sijaan hänen puheessaan mä kyllä kiinnitin huomiota siihen, että hän puhui voimakkaasti tästä sotaretoriikasta, joka hallitsee tätä meidän aikaamme. Ja siinä yhteydessä hän otti sitten minusta kovan kannan, kun hän sanoi, että ensin, että presidentin päätehtävä on turvata rauha, eli Suomelle rauha, suomalaisille rauha. Mutta sitten hän sanoi, että tiukan paikan tullen minä olen valmis tekemään myös kovia päätöksiä. Ja tämä oli niin kuin minun mielestä aika merkittävä tai erittäin merkittävä kannanotto siihen nähden, että hän aikoo olla luja presidentti niin kuin Niinistökin on ollut. Et mä olen jossakin kirjoituksissani kuvannut tätä Niinistön lujuutta suhteessa Venäjään sanomalla, että tämä on Niinistön lujuusoppia. Tässä tulee nyt näköjään sitten Stubbin oma lujuusoppi. Tartun tuohon, mitä Risto Uimonen sanoi, että Stubbin nimenomaan tämä kommentti muistutti hänen tehtävänsä ja toisaalta turvallisuuspolitiikan panoksista viime kädessä valtiollinen selviytyminen. Se, että mihin itse kiinnitin huomiota, niin Stubbhan on lännen mies. Sitä ei voi kiistää, mutta ei tässä nyt ainakaan tätä NATO-jäsenyyttä Suomen uutta tai mukautunutta asemaa mitenkään niin kuin erityisen paljon hehkutettu, ei hehkutettu oikeastaan lainkaan, että hän keskittyy aika paljon just niin kuin tässä edellä todettiin, niin näihin teemoihin, joita hän jo kampanjassa toi esille, ja yllättävän paljon liikuttiin sillä globaalilla tasolla. Ja tässäkin niin hän viittasi Suomen ulkopolitiikan käytännön läheiseen perinteeseen, että keskustellaan myös niiden toimijoiden kanssa, jotka ei Suomen kanssa ole samaa mieltä. Ja tässä tapauksessa niin Stubb on aika, voisi sanoa, taustastaan huolimatta niin perinteinen presidentti. Ainakin jos näistä niin kuin puheista päätellään. Kuulin. Kiinnittäisin huomioon myös siihen, että silloin kampanja-aikanahan me kuulimme, kun Stubb kertoi, että hänen ulkopoliittinen linjansa on tämä arvopohjainen realismi. Ja nyt tässä puheessa sanottiin, että Suomen ulkopoliittinen linja on arvopohjainen realismi. Eli tässä hyvin huomaa sen, että miten sieltä ehdokasajan puheelta siirrytään sit siihen presidenttiajan puheisiin. Eli nyt voidaan ajatella, että se Niinistön
aktiivinen vakauspolitiikka, joka määritti sitä hänen kauttaan aina sinne voisi sanoa Venäjän hyökkäyssotaan saakka ja millä tavalla hän pyrki sanottamaan Suomen ulkopolitiikkaa, niin nyt siirrytään sitten Stubbin aikaan ja tähän arvopohjaiseen realismiin, joka edelleen varmaan kansalaisille on aika epäselvä käsite. Ja sitten vielä nostaisin esiin tämän, millä tavalla Stubb viittasi siihen useisiin edeltäjiinsä, eli ei pelkästään Niinistöön, vaan hän mainitsi Halosen siellä ja hän mainitsi myös Ahtisaaren, eli hän halusi selkeästi tuoda tätä jatkuvuutta, osoittaa arvostuksensa ja osoittaa sen, että hän ammentaa oppeja sieltä aikaisemmilta presidenteiltä. Katsotaan nyt tapahtumia tuolta. Näin olemme presidentinlinnan edustalla. Presidentit ja heidän puolisonsa ovat saapuneet presidentin linnaan. Uuden presidentin tervehdys yleisölle ja puoliso Susan Innestub saapuu hänen rinnalleen. Ja näin muodostelma muuttuu presidenttien johdolla punaista mattoa pitkin sisään. Linnassa on nyt uusi isäntä. Ja juhlallisuudet jatkuvat presidentin linnassa ja seuraamme niitä tässä lähetyksessä vielä useamman tunnin ajan. Punaiset matot tuolta kadulta aina linnaan asti. Kimmo Elo. Kiitos Sauli, kiitos Jenni, huudot ainakin kuuluivat. Yleisöä kauppatorilla ja tässä vaadittiin tulitaukoa nyt ja viitataan todennäköisesti Gaasan, Palestiinan ja Israelin tilanteeseen. En ole kellottanut sekuntikellolla, mutta sanoisin, että Stubb ja Niinistö viihtyvät tuolla parvekkeella nyt pidempään kuin 12 vuotta sitten Niinistö ja Halonen. No kyllä tältä vaikuttaa. Että puhemies, hyvä. Ja selvästi vaikuttaa Suomen myös, että kansan edustajat, paikalle tulleet ihmiset selvästi haluavat myös kiittää ja onnitella. Alman, kyllä. Bästa representant därför. Näin, ja tuossa näemme presidentin arvomerkit, eli hän on Suomen kaikkien kolmen virallisen ritarikunnan suurmestari ja kantaa näiden ritarikuntien suurristejä. Historian lopusta. Ja sitten siis siinä siitä, oli että tämä keltainen osa nauha, maailman kansallisvaltioista siirtyisi kohti liberaali osalta. Ja sitten myös presidenttien puolisoilla on arvomerkkejä Suomen valkoisen ruusun suurristit sinisessä nauhassa. Ja tämä on uusi tapa, vasta Tellervo Koivisto sai tämän sinisen nauhan ja suurristin toisella kaudella 88. Mauno Koivisto aloitti uuden perinteen ja myönsi Tellervo Koivistolle ensimmäistä kertaa Suomen valkoisen ruusun suurristin. Presidenttien puolisoista, heidän asemansa on jollakin tavalla kimmoilla harmaalla alueella. Ei palkkaa, ei korvausta, mutta hyvä olisi edustaa Suomea. Se. Kyllä tässä tämä instituutio korostuu, että instituutiolla ei niin sanotusti ole puolisoa, vaan ajatellaan, että se kuka sitä hoitaa, niin hän on kokonaisuutena se. Ja silloin puoliso on tässä tehtävässä
tavallaan niin kuin mukana ilman, että hän erikseen korostuu. Hyvä. Yleisöä presidentinlinnan läheisyydessä. On uudistaminen ja vahvistaminen. Näissä tunnelmissa on vallanvaihdos on edennyt. Osa maailman kansallisvaltioista siirtyisi kohti liberaali, että YK on uudistaminen. Siinä nähtiin äsken odotettu hetki, kun presidentit puolisoineen tervehtivät kansaa presidentinlinnan parvekkeelta. Millainen tunnelma tuolla paikan päällä on? Presidentinlinnan edustalla on toimittajamme Otso Karhu. Täällä presidentinlinnalla Kapitolilla aika paljon yleisöä on jo saapunut paikalle ja nyt osa poistuu. 500 ihmistä Helsingin poliisi arvioi aikaisemmin, että ainakin paikalla on, ellei enemmän. Kysytään hieman tunnelmia. Minkä takia te saavuitte tänne tänään? Tämä on yksi hienoimpia kansakunnan päiviä. Niin kuin siis virallisesti vaihtunut Kaijeran Alexander Stubb on juhlallisen vakuutu. Johtuen niin kuin näyttää, että me kaikki olimme täällä todistamassa tätä 13 presidentin virkaan astujaista. Sama juttu. Teimme töitä tuolla ison omenan Stubbilassa tämä porukka tässä ja olemme erittäin iloisia, että Suomi on saanut ajalleen taas oikean presidentin. Mikä tästä tapahtumasta jää teille erityisesti mieleen? Erityisesti jää mieleen no 12 vuotta on, kun Sauli valittiin ja Saulista on vaan hyviä kokemuksia, muistoja ja nyt oletamme niin, että saimme taas hienon uuden presidentin. Sama juttu joo, kyllä. Uskomme, että Alex kansainvälisenä kielitaitoisena hoitaa hyvin Saulin saappaat. Hieman tarkemmin siitä, minkälaisen presidentin Suomi nyt saa. Suomi saa varmasti hyvän presidentin ulkopolitiikkaa johtamaan. Ja se on meille nyt todella tärkeätä, koska elämme tässä tilanteessa, missä nyt olemme. Ja toisaalta myös sitten, että me kansana voimme luottaa häneen ja tähän presidenttiinstituutioon jatkossakin. Joo, Alex on erittäin kokenut kansainvälinen presidentti meillä on nyt tällä hetkellä. Ja hänen taustaa ajatellen, niin Suomi saa todella kaverin, joka osaa hoitaa nämä hommat myöskin eteenpäin. Hienoa. Ja otetaan hieman lippujen heilutusta tähän väliin ja siirrytään siis toiseen suuntaan. Hän myös on oliko teille omaksunut tämän selvää, tavan ajatella Suomen roolia. Tähän tapahtumaan hän viittasi vaikkapa tähän rauhanvälitykseen. Tulitteko hetken mielijohteen? Kiitos. No, tämä tuli semmoinen, kun Taija ystävä tämä tuli Turusta ja että tämä on ehdottomasti niin kuin tämän päivän päätapahtuma näin meillä. Näin presidentit poistuvat eduskunnasta. Eeva tuolta Järvenpäästä mukaan ja sitten ajattelin, että no nyt tullaan tähän ja sitten katsotaan mitä tämän jälkeen. Niin, tämä oli vielä tässä kohtaa, ennen kuin kuulemme uusia puheita, niin mä tulin lyhyellä varoituksella, mutta kiinnosti kovasti nähdä uusi presidentti ja myös Sauli ja toisaalta kun meillä ei ole näitä kuninkaallisia, niin mun mielestä tässä oli sellaista kuninkaallista tunnelmaa, kun he heilutti tuolla, vilkuttivat. Joo, kyllä, ja lippujakin on täällä heilutettu. Kuvakaa yleisesti, minkälainen tämä tunnelma on teidän mielestänne ollut näiden useiden satojen ihmisten kanssa? No tietysti suomalaisittain semmoinen rauhallinen ja kunnioittava ja semmoinen vaatimaton, mutta semmoinen meidän luonteen mukainen. Ja selvästikin Saulia kiitettiin kovasti ja Aleksia toivotettiin tervetulleeksi. Eli ihan mukava tilanne. Presidentin tehtävät, nehän painottuvat ulkopolitiikkaan, mutta hän on samalla myös arvojohtaja. Mikä on teidän mielestänne tärkeä viesti, mikä Stubbin pitää lähettää Suomen kansalaisille? No tietysti ottaa kantaa, kun on tämmöisiä koko kansaa kuohuttavia asioita ja herättää keskustelua, että se on semmoinen, että sitten siitä jatkaa. Mun mielestä presidentin pitää olla yhdistävä tekijä ja saada suomalaiset yhteen. Ja, niin kuin, meillä on yhteinen tulevaisuus ja näin. No minkä neuvon lähettäisitte presidentti Stubbille, että hän osaa toimia tehtävässään oikein? Mikä on se vinkki? Mun mielestä ehkä se, mitä Saulilla on ollut, se, että hän kuuntelee. Hän niin kuin keskustelee niin kuin ennen kuin hän tulee julki asioiden kanssa, niin se on semmoinen, se kuuntelu on tärkeää ennen kuin sitten laukoo omia mielipiteitä. Ja Aleksilla tietysti on vahva tämä ulkomaan kokemus ja tällainen, niin keep on going, Alex!
presidentti Niinistö. Hän on ollut erittäin pidetty Suomessa. Mitä Stubbin pitää nyt erityisesti ottaa neuvosta vaaria Niinistöltä? Mitä Stubbin pitää oppia Niinistöltä? Tietysti toisen saappaisiin on vaikea astua ja hänen tietysti lähtee sitä omaa linjaa vetämään, mutta se, mä luulen, että Saulilla on ollut se vahvuus, että hän on niin kuin rauhallisesti ja miettien asioita, niin vie nyt sitten niitä asioita myös eteenpäin. Että hän on miettinyt paljon ennen. Aleksin pitää ottaa huomioon myös koko Suomi, ei pelkästään täällä pääkaupunkiseudussa, vaan että kaikki tuntee, että hän on koko maan presidentti. Tämmöiset tunnelmat siis presidentin linnalla. Kiitos sinne. Ja tervetuloa keskusteluun mukaan myös historioitsija, tutkija, tohtori Kati Katajista. Niin tuossa tosiaan yksi varmasti mieleenpainuva hetki nähtiin. Joo, kansa pääsi siis nyt katsomaan, kun presidentit pilkottavat parvekkeelta. Kyllä, tässähän oli Niinistö tässä puheessa viittasi tähän kansan kusketukseen. Hän on ehkä tällaisen runollisen tavan löytänyt, mihin hän viittasi myös eilen tiedotustilaisuudessa. Hän sanoi, että se on liikuttanut, se on tuonut hänelle voimaa, vastuuta. Ja tässä nähdään hyvin konkreettisella tavalla se, että kun parvekkeelta tullaan esiin ja tullaan ikään kuin kosketuksiin kansan kanssa, niin se sillä tavalla tuo siihen Niinistön viestiin sen sellaisen konkreettisen muodon. Ja hän Stubbille antoi evästyksenä, että se tulee olemaan sellainen, joka hän sanoi, että se on unohtumaton. Ja tässä Stubb pääsi nyt ikään kuin presidenttinä ensimmäistä kertaa tähän kansan kosketuksen äärelle. Ja kerrottakoon, tuossa äsken kuvassakin näkyy, tasavallan presidentti Alexander Stubbin onnittelukirja on avattu. Se on perjantaina päävartiostossa, lauantaina presidentin linnassa. Sinne kansalaiset voivat jättää terveisensä ja ensimmäiset ovat sinne jo päässeet kirjoittamaan onnittelunsa. Mikä merkitys tällaisella traditiolla on? Kyllä se osoittaa sitä, että kansa pääsee osaksi mukaan tätä juhlallista virkaan astujaistilaisuutta. Niin kuin tämä parvekkeella vilkuttaminenkin, niin tämä allekirjoittaminen tähän kirjaan niin osoittaa, että Suomi on tasavalta, demokratia, kansa saa olla mukana, jos tahtoo näissä tilaisuuksissa. Symbolisesti hyvin arvokastakin, kun pääsee presidentin linnan sisälle ja muuta, niin osoittaa sitä, että kansaa kunnioitetaan. Tässä päivän aikana mukana ovat myös presidenttien puolisot, tohtori Jenni Hauki ja rouva Susanne Stubb. Mitä tiedetään esimerkiksi tohtori Jenni Haukion tulevaisuudesta ja mikä hänen merkityksensä on ollut tämän 12 vuoden ajalta? No, Jenni Hauki ainakaan mun tiedon mukaan on vielä ilmoittautunut, että mitä hän aikoo jatkossa tehdä, mutta kyllähän häntä on kiitetty tästä presidentin puolison epävirallisen tehtävän hoitamisesta. Hän on edustanut Suomea ja on nostanut suomalaista kulttuuria esiin, kirjallisuutta. Että kyllä se on merkittävä tekijä Suomen imakon kannalta, diplomatian kannalta. Ja nyt sitten rouva Susanne Stubb on ensimmäinen tasavallan puoliso, presidentin puoliso, jolla on kansainvälinen tausta. Hän on syntyjään Iso-Britanniasta. Millaisen lisän tämä voi tuoda? Jos ajatellaan Jenni Haukiota, niin hän omalla tavallaan toimia, tuki aika lailla täydensi Sauli Niinistön presidenttiyttä. Ehkä näin nyt käy sitten Alexander Stubbin kohdalla, että Stubbhan on tausta hyvin kansainvälinen ja nyt sitten ei suomalainen puoliso, tai on jo Suomen kansalainen, mutta on alun perin muualta ja siinä tällä tavalla ehkä tukee tätä Stubbin kansainvälistä profiilia myös. Mutta nähtäväksi jää, tässä on hyvin, hyvin paljon liikkumatilaa puolisolle, että hän voi valita omia prioriteettejaan, joita sitten tuoda esille. Niin, mitä tiedetään Susanne Stubbin mahdollisuuksista nyt niin presidentin puolisona? Kyllä hänellä on todella paljon mahdollisuutta muokata sitä omaa roolia, minkä hän aikoo siinä ottaa. Ja hän on jo ilmoittanutkin jo kiinnostuksen kohteitaan, kuinka hän haluaisi musiikin ja urheilun avulla yhdistää kansaa. Ja hyvin tällainen perinteinen rooli siinä mielessä, että haluaa antaa tukensa presidentille ja haluaa edistää sitä Suomi-kuvaa. Susanne Stubb on korostanut sitä, että kuinka hän haluaa korostaa, miten hyvä maa Suomi on. Hän haluaa kertoa sitä viestiä ulkomaille ja hän on kyllä varmasti erittäin hyvä viestinviejä
ulkomaille tästä Suomi-kuvasta, koska on niin kansainvälinen ja loistava kielitaito ja kaikki edellytykset viedä sitä hyvää Suomi-kuvaa ulkomaille. Niin hän tarjoaa myös kansalaisille vähän erilaisen vinkkelin tai linssin, jonka läpi tarkastella Suomea ja suomalaisuutta, Suomi-kuvaa. Eli se, kun hän sanottaa sitä, että mitä Suomi hänelle merkitsee, niin se tarjoaa myös kansalaisille jonkunlaisen kuvan siitä, että miltä Suomi näyttäytyy ihmisen näkökulmasta, joka ei ole täällä syntynyt. Tähän voisi lisätä vielä sen, että maahanmuuttajana se tuo myös meidän yhteiskuntaan sellaista arvoa, että maahanmuuttopolitiikkahan on hyvin, voisi sanoa, herättää poliittisia intohimoja. Se on politisoitunut Suomessa ollut jo pidemmän aikaa. Ja tässä mielessä se, että meillä on näkyvillä paikoilla maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, niin sillä voi olla ihan myönteinen vaikutus ihmisten mielipiteisiin, käsityksiin siitä, että mitä maahanmuutto merkitsee suomalaiselle yhteiskunnalle ja miten se voi tuoda meille sellaisia etuja, joita me tarvitaan Suomessa. No sitten jos vähän vertaillaan väistynyttä ja uutta tasavallan presidenttiä, niin mitä eroja te heistä nostaisitte esiin? Ainakin he ovat eri sukupolven edustajia. Se lienee ainakin ilmeinen. Kyllä, eri sukupolven edustajia ja heidän poliittinen taustansa on aika erilainen. Silloin kun Niinistö tuli presidentiksi, hänen poliittinen tausta oli vahvasti talouspolitiikan saralla. Et me tunnettiin hänet hyvin vahvasti valtiovarainministerin ajoilta ja puhemiehen ajoilta nimenomaan talouteen orientoituneena poliitikkona. Sitten taas Stubbilla hänellä on vahvasti nimenomaan tämä ulkopoliittinen tausta, mikä tietenkin presidentin tehtävän hoidon kannalta se tarjoaa siihen aika valmiit edellytykset. Eli hänen poliittinen profiilinsa on ollut ihan sen koko poliittisen uran aikana profiloitunut nimenomaan näissä kysymyksissä. Myös se, että millä tavalla he tulivat politiikkaan alun perin. Stubb tuli sieltä EU-kentiltä ja sieltä virkakunnan puolelta. Hänellä on vahva akateeminen tausta, hän on väitellyt tohtoriksi, kun taas sitten Niinistö tuli sieltä ehkä voisi sanoa perinteisempää politiikan polkua, eli hän oli ollut pidempään politiikassa. Sitten sellainen ero, mikä liittyy ihan tähän vaalitilanteeseen, on tietenkin se, että Stubb oli kokoomuksen ehdokas, kun taas sitten tässä toisella kierroksella, tai toisella kerralla Niinistö oli valitsijayhdistyksen ehdokkaana. Sillä tuskin on vaikutusta siihen, että miten heitä tulkitaan tai millä tavalla he toimivat presidenttinä, mutta kuitenkin se puolue koneisto oli vahvemmin tässä Stubbin tässä vaalikampanjassa mukana. Tässä niin kuin maassa nähdään useita erilaisia eroja ulkopoliittisesti, niin Stubb ja Niinistö on niin kuin kokoomuksen sisäisessä jaossa niin edustanut erityyppisiä tulkintoja. Et Niinistö on ankkuroitu sinne ehkä niin kuin paasikkiviläiseen, vähän varovaisempaan, realistiseen traditioon. Stubb on sitten taas niin kuin länsimielisen, sen liberaalimman maailman kannattaja. Ja tässä voi nähdä jotain eroa. Heillä on myös niin kuin, no, poliittisella tyyliltään erilaisia. Niinistö on aika perinteinen niin kuin suomalaiset, edustaa perinteistä suomalaista valtiomiestyyppiä. Stubb on taas venyttänyt aikanaan näitä niin kuin eri poliittisten toimien rajoja. Ja sitten ehkä kolmas on se ammatilliset erot, mihin Johanna tässä osittain viittasi. Niinistö on juristitaustani ja se on hänen työssään ja kielenkäytössään ehkä maailmankuvassa näkynyt. Stubb on taas yhteiskuntatieteilijä ja tausta on yhteiskuntatieteessä ja se tapa hahmottaa maailma on sitten erilainen. Eli kyllä tämä väistämättä tulee näkymään ja oikeastaan näkyy joku seurasi näiden puheita, niin oli eri tavalla rakennettu ja kielenkäyttö oli erilaista ja näin. Kyllä, selkeästi eri sukupolvea poliitikkoina, että Niinistö kuuluu niihin, jotka veivät Suomen aikanaan Euroopan unioniin ja Stubb on sitten oman uransa tehnyt nimenomaan sinä aikana, kun Suomi on ollut osa Eurooppaa ja Euroopan unionia ja tyyli myös on erilainen, että Niinistö on ollut tosiaan, kun tässä todettiin, niin juristin tarkka, huolellinen ja hillitympi tässä ilmaisussa on osin vähän kryptinenkin, ehkä hänen ilmaisumuotonsa on ollut, että Stubb on ollut tavallaan suora sanaisempi, helpommin ymmärrettävissä hänen viestinsä, että hän on niin kuin selkeämmin ilmaissut ja ehkä vähän rennompaan tyyliinkin nämä asiansa. Niin, nimenomaan tämä tyyli on usein sellainen, mikä nostetaan esille, kun vertaillaan Alexander Stubbia ja Sauli Niinistöä. Joo, tyyli on tietenkin keskeinen osa politiikkaa ja politiikan julkisuutta ja tässä me nähdään kaksi aika erityylistä
presidenttiä. Että siellä on, voisi ajatella, että tässä murrosajassa, tässä on paljon nyt puhuttu siitä, miten valitaan uuden ajan presidentti. Stubb itsekin viittasi tässä puheessaan siihen, että nyt on uusi aikakausi käsillä, niin voisi ajatella, että presidentti uudenlaisella presidentillisellä tyylillään myös ruumiillistaa tätä ulkopolitiikan muutosta. Et ehkä tämä aika nimenomaan se tuotti meille sellaisen tilanteen, jossa haluttiin Stubbin kaltainen presidentti, joka on paitsi vahvasti länsiorientoitunut, pitkään NATO-jäsenyyttä kannattanut, vahvasti länteen verkostoitunut, niin myös tyylillisesti lähempänä sitä, mitä me nähdään vaikkapa Yhdysvalloissa politiikassa, eli vahvat puhetaidot, vahva tällainen, voisi sanoa, ekstrovertti tapa kommunikoida ja ikään kuin se elekieli, kun taas Suomen poliittiseen kulttuuriin liittyy usein sellainen vähäeleisempi, ehkä sellainen tähän kryptisyys, minkä mainitsit, niin se on ollut paitsi Niinistöllä, niin myös esimerkiksi Koivistolla hänet muistetaan, että hänellä oli sellaisia aika vaikeaselkoisia tapoja puhua ja hän itsekin harmistui siitä, että niitä aina jouduttiin tulkitsemaan hänen puheitaan. Tosiaan turvallisuustilanne ja maailmantilanne on aika lailla erilainen kuin 6 vuotta sitten, saati sitten 12 vuotta sitten, kun Niinistö ensimmäisen presidenttikautensa aloitti. Tällä kertaa sellaista etsikkoaikaa ei juurikaan Stubbilla ole. Millainen tehtävä on ottaa nyt tällaisessa tilanteessa haltuun? On se vastuullista, totta kai. Niinistöllä oli ehkä siinä se ensimmäiset 2 vuotta vähän haettiin sitä ulkopoliittista roolia ja sitten tuli Krim ja siitä se lähti raiteille ja oikeastaan niin kuin samalla raiteella tietyllä tavalla Stubb jatkaa, että siinä on niin kuin asiat Venäjän kanssa ja Euroopan turvallisuudessa mennyt huonoon suuntaan. Ja Stubb joutuu nyt presidenttinä niin yhtäältä reagoimaan siinä nopeisiin tapahtumiin, jotka kumpuaa tästä jännitteisestä turvallisuustilanteesta ja samalla sitten pitkäjänteisesti miettiä, että miten Suomen asema tässä niin kuin tiukassa maailmanajassa turvataan, että joudutaan pelaamaan vähän niin kuin lyhyttä peliä ja pitkää peliä. Ja se alkaa varmaan, niin kuin, kun tämän päivän juhlallisuudet on ohi, niin varmaan niin kuin, vaikka huomenna viikonloppu onkin, niin varmaan pikkuhiljaa käydään töihin.